No niin, tervetuloa uuden Ankaran videon pariin. Eli tässä on tosiaan Opel Antara ja tämä haettiin huutokaupasta silloin aiemmin ja nyt katsotaan, lähinnä, että mitä tuolla naapurustossa tämä Nurkainen, joka on saanut ilmeisesti uuden skootterin, niin tuleeko se tähän ihan viereen ajamaan vai tyytyykö se ajamaan tuolla kauempana. Kovaa rallia tuntuu olevan. Mutta oikeasti tässä videossa nyt perehdytään siihen, että mitkä ne kaikki viat on ja mitä se vaatii, että saadaan tämä kuntoon, niin tutustutaan siihen nyt vähän tarkemmin. Jonkin verran kerkesin selvitellä niitä juttuja, mitä tästä löytyy. Ja kaikki ei ole ihan pahoja, osa on vähän pahoja, mutta tehtävissä varmaan. Aloitetaanko vaikka täältä takaa. Tuo fasaani tuossa pyörii. Joo, täällä tosiaan tämä houkuttelevasti luikerteleva nippuside täällä takana on sen takia, että tämä lukko ei toimi täällä. Eli jos haluaa tämän takaluukun auki, niin silloin nykästään tuosta noin, jolloin luukku vapautuu ja se on nyt vähän jäässä taas. Nyt haluaisin rikkoa tätä kuitenkaan. No nyt, vielä piti vähän kiskasta. Täällä on tosiaan purettu tää kontin luukun verhoilu pois täältä sen takia, että tää sähkölukko ei ole enää sitten pelannut. Täällä on jotakin, no tuo voi ottaa vain joku valonjohto tuossa tai joku, mutta tänne on sitten värkätty tuo nippuside, että saa ton lukon salvan sitten kiskastua sillä auki. Ja en tiedä näin muuten sitten pyyhkijän moottori on tossa, se ehkä saattaa toimia ja myöhemmin tullaan huomaamaan, että tämä toiminta ehkä kuvastaa tätä kyseisen auton pitoa muutenkin. No kyllähän tässä ehdottomasti tämä niinku selkeä juttu, mikä näkyy siinä heti ilmoituksessakin, niin tässä ulkokuoressa, niin se on tuo iso lommo tuossa apukuskin ovessa. Ja eihän se kauhean kaunis ole, mutta kyllä mä luulen, että sitä ehkä saadaan vielä kaunisteltua tuosta aika paljon, että tuo on kohtuu ehkä vielä tuo muovi tuolla alhaalla, että se on nyt tästä lähinnä tuo oven pelti, ei niinkään muista tuo lokarikaan kärsinyt, niin katsotaan mitä sille saadaan tehtyä, mutta laillansahan nämä tämmöiset niin kuin näkyvät vauriot on helppoja, kun ne heti niistä kuvistakin tulee vastaan. Että hankalampia on tietysti sellaiset vauriot, mitkä on jo korjattu niin, että niitä ei edes mistään enää näe. Mutta niitä juttuja varten on tietenkin olemassa Car Vertical, eli video on tehty heidän kanssa yhteistyössä ja heidän palvelusta voi tarkistaa, että mitä sille autolle on mahdollisesti aiemmin sattunut. Ja mulla on tässä nyt hyvä esimerkki täällä mun puhelimessa, eli täällä on tommonen Volvo XC60, jotain vahinkoja tälle on sattunut. Ja kun scrollataan alaspäin, niin täältähän löytyy näitä valokuvia. Tuosta esimerkiksi nähdään, että tää on sen aika mojovan pusun tonne takaluukkuun jossakin kohtaa. Ja tuossa näkyy auton kilometrit, ne on ihan ok. Mutta sitten tosiaan tommonen 20-30 tonnia on arvioitu ton korjauksen hinnaksi. Ja Belgiassa vuonna 2021 tää on tapahtunut tämä vahinko tälle autolle. Sitten näkyy, että hei, se on myyty, se on kiertänyt Puolan kautta. Ja se on päätynyt Suomeen. Se on täällä vakuutettu, katsastettu, rekisteröity ja joku ajelee sillä varmaan onnellisena tälläkin hetkellä sitten tietämättä mahdollisesti, että mitä sillä on tuolla Belgiassa tapahtunut. Koodilla Valensi saat 20% alennusta Car Vertical raportista, eli ei muuta kuin hyödyntämään sitä, niin voit tsekata omat ja tulevat autot sitten, että onko niissä mahdollisesti jotain yllätyksiä siellä historiassa. Voi olla, että jos tuolta ovipahvin nappaa irti ja rupeaa vähän lämmittelemään ja työntelemään, niin se voi vaikka siitä oijetakin. Ainakin varmasti nätimmäksi saa tosta jonkin verran. En tiedä, voisiko ihan lämmölläkin vähän jo ponnahtaa takaisinpäin. Katsotaan, selviääkö se hetken päästä. Näitä naarmuja täällä tietysti sitten on joka puolella semmosia, mistä suurin osa myllyttämällä kyllä varmasti lähtee. Peilissä kanssa tosi paljon, että tää on kyllä ihan sen näköinen, että tällä on ajettu jossakin maastossa ja risut on kyllä niin kuin kylkiä hinkannut. Tuossa on tuo puskurin lista lähtenyt paikaltansa. Jonkin verran varmaan vaatisi askartelua, että sen saa paikallensa. Voi toki olla, että se... No niin, se tuli itse asiassa korjattua sillä. Ei tämän pitänyt olla korjausvideo, mutta meni jo vahvasti korjaamisen puolelle heti. Tuossa on jotakin tarraa kanssa, mistä on osa lähtenyt ja osa ei. Että siinä sitten jotakin liottelua ja lämmittelyä siihen saisi laittaa, niin se varmaan siitä katoaa jotakin. Tämä on niinku urheilullista meininkiä, jotakin sporttia tässä on, niin se on vähän niin kuin autonkin urheilullisuutta kuvastaa tuossa. Tuosta löytyy etulokarista kanssa tommonen ihan mojova painauma. Ei tuo nyt ole kauhean häiritsevä, mutta kans semmonen, mitä varmaan voisi kokeilla vähän nykiä, että tapahtuuko sille jotakin paranemista. No sitten tälle kuskinovellekin on jotakin tapahtunut, eli tuossa näkyy niin kuin taitos, tuohon on tullut tällainen kulma. Ja tässä on tämmönen terävämpi
Tää on niinku koholla tästä ja siitä on lähtenyt maalikin ja vähän ruostetta tullut sinne. Niin en tiedä oikein mitä tähän on tapahtunut, että onko tähän tullut joku isku. Tai kuitenkin tuntuu niinku, tää olisi jotenkin niinku vääntynyt tämä ovi niinku. En kyllä tiedä mitä tuohon on tapahtunut, mutta se kanssa ehkä vähän jotain hoitoa vaatisi. No sitten tosiaan nämä talvipyörät, niin täällähän alkaa näkyä niinku halkeilua täällä. Tossakin on noissa teksteissä näkyy ja monessa paikkaa tästä pientä halkeilua ei sen kauas näy, mutta näkee, että se kumi on selvästi kyllä niinku kuivunut ja haurastunut ja vähän se, niin kyllä vähän nuo lamellit joustaa vielä tuosta. No sitten tämä karmiva kolina, mikä tässä alustassa oli. Mä tulkittiin, että se kyllä tulisi tuolta edestä, mutta nyt kun katsoin noita papereita, siellä oli 2 katsastuksesta jo maininta, että takana kallistuksen vakaajan kiinnitys on välyksellinen ja näytti kyllä vahvasti siltä, että sille ei ole kyllä tehty sitten yhtään mitään. Ei sen ekan katsastuksen jälkeen eikä varmaan sen toisenkaan, koska semmoista kuittia ainakaan löytynyt ja sitä kun tämä historia siinä katsoo, niin näyttää siltä, että ei tätä varmaan itsekään ole hirveästi huolettu, että jos ei kuittia löydy, niin okei, voisi olla hukassakin, mutta kun ne muuten siellä hyvin oli, niin veikkaan, että sille ei ole tehty mitään, niin se on ainakin yksi mahdollisuus, mistä se kolina voisi tulla. Toki edessä voi olla ihan omat kolinansa vielä ja se voi olla joku aivan eri juttu sitten siellä. Lähtökohtaisesti ainakin tämä takapään kallistuksen vakaaja pitää tutkia. No sitten kun tuota auton peräluukkua tuossa siivottiin, niin löysin siellä tämmöisen. Tästä heti tuli semmoinen ajatus, että tämä varmaan pitäisi olla tuolla auton alustassa jossain. Tämähän näyttää tämmöiseltä hinauslenkiltä. Niin se tosiaan näyttäisi, että se on tuolta kuskin puolelta edestä sitten tämmöinen joku hinauslenkki. Ja en tiedä, onko tällä autolla vedetty jotakin vai onko tätä autoa vedetty jostakin vai mitä on tapahtunut, mutta kuskin puolelta tämä on revennyt irti. Onhan se vähän niin kuin rupinenkin tuosta, että on siihen ehkä joku ruostepeikkokin päässyt purasemaan, mutta silti niin ei se varmaan ihan itsellänsä sieltä ole tullut, että kyllä jotakin sinne on köytetty kiinni ja sitten on jotakin tapahtunut. Jotakin. No, näin paljon mä tästä tiedän. Tuossa näkyy, että ei se enää niin kauhean lujasti ehkä ole kiinni siellä ollutkaan. No joo, se näyttäisi olevan kotoisin tuolta, eli täältä eturenkaan etupuolelta kun kurkistetaan, niin tuolla näkyy tollainen paikka, mistä se on revennyt irti. Tossa sen kuuluisi olla niinku alaspäin osoittamassa, niin eipä ole enää. No ei kai tuo nyt sinänsä vähän putsailla hitsiä tuolle näyttää, niin eikö sen siihen takaisinkin saisi. Kyllä näyttää, että tämä etupuskurikin on kokenut jotakin traumatisoivaa, koska en tiedä mikä tuo on. Ja toi on jotenkin niinku liimaa tuossa vähän niinku on. Joku pyöreä nappi siinä on mukamas ollut. En tiedä mikä juttu, sanokaa jos keksitte mikä tuossa voisi olla ollut. Mutta tuolta on sitten haljennut puskuri ihan rehellisesti tuosta. Eli tää on jotenkin jonkun iskun saanut tähän näin, niin se on tuolta sitten antanut periksi. Ja tämähän on myöskin tästä revennyt tämä muovilokari tai puskuri ja tämäkin on tämä koristejuttu tässä, niin en tiedä liittyykö se nyt sitten siihen, täältä myöskin sisäloksu tuolta revennyt tuolta alhaalta, että silloin kun se on irronnut se koukku tuolta, niin onko se sitten repinyt tämän puskurin samalla. Voi olla hyvinkin todennäköistä, että sehän on voinut itse asiassa tehdä niin, että se on repässyt tästä niin kuin tätä tänne sivulle päin, jos se on pantu niin. Voisiko itse asiassa olla, että sillä ei ole vedettykään niin kuin tavallaan tuolta niin kuin auton pituussuunnassa, vaan sillä olisi jotakin koitettu tätä keulaa repiä sivulle päin tai muuta ja se ei ole siihen sitten ehkä ollut ihan tarkoitettu tai jotain, niin se on revennyt sieltä ja repässyt tämän puskurin tästä sitten niin kuin reunan irti ja se on tuolta lohjannut. Se voisi olla ehkä mun veikkaus, että mitä tässä on tapahtunut, mutta jälleen kerran se on nyt vaan spekulointia tietysti. Tuossa myös näkyy, että tässä on ollut jotain kiinni. Tuossa on ollut ihan poraruuvit kiinni tuossa. Kun jatketaan tarinaa tänne eteenpäin, niin toi sumari on tuonne, se on 2 senttiä liian syvällä tuolla kolossansa ja täälläkin on jotakin vähän sen näköisiä juttuja, että se vaatisi vähän entrausta niin se ei kuuluisi aivan noin olla. Ja valothan tässä on aivan siistit, ne ei siis kaipaa mitään edes kiillotusta, mikä on ihan positiivista. Nämä ämpärimuoviosat täällä, mikä nyt sinänsä on ihan ok tämmöisessä vähän niin kuin katumaasturityyppisessä jutussa, niin näähän niin kuin näkyy, niin on haalistunut aika pahasti, että en tiedä saisiko sillä C4 nämä elvytettyä ja tarkoitan nyt siis sitä
muovinhoitoaine C4. En sitä muoviräjähdettä, sen muoviräjähteen aika on sitten vasta, jos tästä näyttää, että ei mitään tuu. Muuten maski on ehjä, rekkarikin aika hyvä kuntoinen. Tuon voisi maalata ton hopeisen tämän puskurin alusjutun, niin tulisi siistimmäksi heti ja ihan vaikka vaan paukkupullosta hopeeta sinne ja näin. Mutta aika hyvä toi keula. No niin, vähän kamppeet siinä vaihtui ja nostin tätä auton keulaa ylemmäksi, niin mennään kurkkimaan tuota pohjaa vähän miltä se näyttää. Ja tosiaan vähän tämmönen epämääräinen viritys, niin lähinnä nyt kameralla kurkin sinne, ettei aio mennä sinne kauheasti itse mönkimään nyt sitten. Eli joo, tän näköistä meininkiä täällä. Ei mun mielestä kokonaisuutena niinku ihan paha, eihän tää niinku kauhean rupinen täältä kyllä oo. Et nyt kun se on putsattuna, niin mä vähän tätä painepesurilla koitin siinä eilen täältä altakin putsata, niin ei mun mielestä aivan paha tosiaan. Että kyllä tossa voisi olla jotakin järkeä tätä niinku pohjan puolesta niinku pitää hengissä. Mutta mikäs tuolla takana roikkuu? Näettekö tuolla peräntienoilla? Pitäisikö käydä katsomassa? No joo, se näyttäisi olevan vaan tollanen pellin riekalle joku tollanen, onko toi vähän tollaista niinku kardaanin tai pakoputken tollaista jotakin suojapeltiä tai mitä lieni. Siitä revennyt pala, että ei mitenkään fataali juttu tuo. Näitä palkkeja voisi tästä lurkata vielä lähempää. Ja tämmöistä aika normaalia pintaruostetta mun mielestä tässäkin, että ei varmasti vielä mikään ongelma hetkeen aikaan. Toi apurunkokin mun mielestä ihan vielä terveen näköinen ja noin jousi hommat tuolla. Mitä nuo on nuo alalautaset ja alatukivarret nuo ehkä voisi sanoa olevan. Tuolla näkyy jousikin näyttää ihan terveeltä. Pakoputken kiinnikettä on joskus hitsattu. Siitä olikin tuolla jossakin kuitissa maininta, että toi on joskus retkahtanut tosta varmaan. Ja olihan tuolla toi joustoliitos tuolla putkelle, niin oli aika revenneen näköinen tuolla, mutta en tiedä, ei se ehkä vuotanut silti kuitenkaan. Tuossa on toi pönttökin ihan vielä terve. No, täältä takaa kun katsoo, niin näkee, että onhan tuosta jousesta nyt pinnotteet kuoriutunut ja näin, mutta ei noin paksutitsi heti poikki mene. Ja muutenkin niin näkyy, että ton putken kanssa on varmaan vähän ollut haasteita. On se vielä ehjä, mutta onko sitä tuostakin vähän ehkä sitten fiksailtu tommosilla pulttivirityksillä, saatu se tonne kiinnikkeeseen sitten takaisin. Tuossa myöskin tuossa apurungon takapäässä on ruostetta sitten enemmän ja tuolla alatukivarsissa, mutta ei tämäkään nyt mitään vielä aivan mullistavaa sinänsä ole. Että ihan aika normaalia vielä tämän ikäiselle. Tuossa tuon takimaisen pöntön pinnassa kanssa vähän pientä pintaröpöä, mutta se on vielä aika hyvä. Ja sitten tuolla sen takana niin tuo lattialevy tuolla, niin se on aika hyvä. Nyt en tiedä, siellä on jossain mainita, että perän Stefa vuotaa. En nyt tästä heti ainakaan näe vuotoa, mutta en tiedä, onko sitä paikattu tai korjattu joskus. Se lämpiämisongelmakin, eli onko se nyt sitten termari vai jotain muuta, niin ei vielä tiedä. Niin useampia hommia kyllä, jos tästä oikeasti hyvän haluaa, että mitä itse tuumaat, lähtisikö tekemään. Joo, täällä näkyy tosiaan näitä öljylaikkuja täällä maassa jonkin verran. Ei muista kauheasti, mutta kyllä sieltä tiputellut kuitenkin selvästi on, niin mennäänpäs katsomaan tonne alle. Sieltä löytyy yksi aika jännä juttu. Toki on vähän tuossa niin kuin rumasti, ei oikein kunnolla kiinni. On tosiaan melko märkä täältä tämä moottori. Kyllä sitä öljyä sieltä valunut on ja mitä pitemmälle tonne lähtee niin kuin vaihdelaatikkoa ja lohkoa tutkimaan, niin tuoltakin löytyy aika öljyisen näköistä. Mutta kattokaapa tuota öljypohjaa. Huomaatteko tuossa etuosassa jotakin jännää? Mä nimittäin huomasin ja pikkusen tuli semmonen olo, että nyt ei ole kaikki aivan ok. Eli tämä klöntti tässä näin. Eihän tässä tällaista kuuluisi olla. Ei todellakaan. Ja kun sitä tarkemmin katsoo, niin voi kun se olisi edes hitsattu, mutta se on kyllä mun mielestä aivan selvästi jotakin massaa. Että tekis mieli sanoa, että jotakin sikamassaa tai jotakin siihen on lätkitty. Ja
Joo, kattokaa. Lähti pala irti. Ei ole ihme, että vuotaa öljyä. Että täältä ainakin nyt täältä öljypohjasta tulee ihan sitten varmasti tuolta välistä tavaraa, koska eihän tommonen nyt tuolla kestä, ei todellakaan. Öljypohja on joko hitsattava, toi on varmaan alumiinia, niin sitä ei meikäläinen ainakaan hitsaa. Ja sitten toisaalta niin ehkä helpompi voisi olla vaihtaa koko öljypohja, joutuu sen kuitenkin siitä varmaan irti ottamaan. Eli muistatteko, kun siinä myynti-ilmoituksessa luki, että jossakin katsastuspapereissa oli mainita öljyvuodosta ja sitten siinä oli, että ei varmaan ainakaan iso, kun ei tiputtele lattialle, niin joo, voi sen niinkin tulkita. Ehkä jos sillä on vain hyvin lyhyesti kylmänä ajettu tällä koneella, niin voi olla, että näin se on ollutkin sitten, mutta mun on tullut vähän erilainen näkökulma tähän asiaan. Eilen illalla siinä sitten vielä ajattelin, että katsotaanpas nyt vähän näitä nesteitä tästä autosta ja rupesin sitä öljytikkua täältä sitten kaivelemaan esiin. Tuoltahan se löytyy. Pukataan se takaisin. Odotellaan hetki. Tuostakin muuten tämä muovi haljennut tuosta jollakin lailla, sen siinä pysyy kyydissä. Varsinkin jos olisi ruuvi vielä tuollakin, niin se pysyisi vielä paremmin. Se on yritetty tuosta liimata, mutta menestys on ollut vaatimaton. Joo, näyttää aika samalta kuin eilenkin. Eli kun tämän tikun putsaa, niin siinä toinen epämääräinen pieni klöntti jää tuonne keulille. Vähän siinä nyt putkessakin oli tossa, että se sotkee vielä tosta sitä niin kuin tuosta matkalta, mutta katsokaa nyt. Voin näyttää siitä eiliseltäkin videolta, mutta katsokaa nyt tämä tämänpäiväinenkin tulos. Eli tuossa näkyy. Eli tikku ei ole sieltä valuu tuota, mutta tuolla kärjessä on vain öljyä. Ja se on vieläpä tuollaista paksua möhnää, mitä siinä on. Aika huolestuttavaa mun mielestä kyllä. Tää öljy nyt tietysti on aika mustaa, se on sinänsä normaalia, mutta että se on tuollaista niinku paksua, ei se nyt, vähän niin kuin tuosta mutaa. Että vähän niin kuin antaa olettaa, että tätä ei ole kyllä niinku ehkä hirveän usein tätä öljyä vaihdettu. Ja mennään kohta katsomaan noita kuitteja, miltä se näyttää, että minkälainen kuva sieltä piirtyy sitten, mutta tuntuu, että tuota öljyä sitä valuu. Ensin mä ajattelin, että kun sitä valuu tuohon pakosarjan päälle, tosiaan, että se ei nyt niin kauheasti sieltä venttiilikovasta ehkä tuohon vuoda. Ja sitten sitä tietysti leviää siitä vähän muuallekin joka puolelle, mutta varmaan aika hitaasti siitä katoaa, että kauan pitää ajaa, että se niin kuin oikeasti niin kuin olisi vähissä. Mutta sitten se, että tuo öljypohja vuotaa kans, niin se oli nyt toinen yllätys. Ja se tietysti voi olla, että sitten kun se öljy on riittävän lämmintä, niin sitä tulee sieltä vähän enemmänkin ja sillä voi saada tämän niin kuin jo kohtuullisessa ajassa varmaan kuivaksi tämän koneen. Se mua kyllä ihmetyttää, että öljyn määrän tai öljyn paineen merkkivalot, ne ei herjaa mitään. Ja että sen puolesta niin kuin ehkä mitään totaalivauriota vielä ei ole syntynyt, mutta kyllä se nyt liian vähällä on, jos sitä noin vähän on, että siinä kun ajaa ja se vähän loiskuu, niin voi olla, että se haukkaa tyhjää sitten se pumppu. Ja jos se on noin muussia se öljy siellä, niin kuinka tukossa se öljysihti ylipäänsä edes on sitten siellä, niin sekin on hyvä kysymys. Että jaksaako se sieltä ylipäänsä kuinka paljon nostaa sitä tavaraa. Ja tietysti sekin, että toimiiko ne öljyn merkkivalot sitten kuitenkaan, että vaikka nyt niin kuin näyttää, että ne valot syttyy, mutta että onko ne anturit kunnossa, niin sitähän me ei tiedetä. No kuvates oli tässä kohtaa mikrofonista loppunut akku, niin voice-over-setä pääsee täällä taas vauhtiin. Eli virrat päälle, niin öljynpaineen merkkivalo kyllä syttyy ja tuolla näkyy toi öljymäärän merkkivalo, sekin pelaa. Ja koitetaan pistää sitten autoa käyntiin. Kyllä, sieltä sammuu öljynpaineen valo ihan hyvinkin äkkiä, että ei nyt näyttäisi olevan mitään ongelmaa kyllä niin kuin täältä käsin katsottuna. No niin, mitäs mieltä nyt tämän perusteella sitten olette? Kannattaako meidän vielä ruveta tämän kanssa askartelemaan? Mä en ole vielä tehnyt lopullista päätöstä ehkä tässä kohtaa, mutta sanokaa oma mielipiteenne, miltä vaikuttaa. Alkaahan tässä nyt olla tällaista kaikkea, mitä ei niin kuin tiedossa ollut silloin, kun tätä autoa olin huutamassa. Ja monesti varmaan näissä huutokauppa-autoissa voi olla, että joko kaikkia ei tiedetä tai kaikkia ei kerrota tai jotain muuta sellaista. Mutta niin voi hyvin olla, että se myyjäliike ei tosiaan vaan tiedä näitä kaikkia. Ei varmaan tiedäkään, jos ei niitä varmaan kauheasti ole kiinnostanut tämän kanssa touhata, niin tämä on vaan laitettu huutokauppaan sitten. Ei aivan nyt näytä niin hyvältä, miltä kuvittelin, että tämä voisi näyttää. Oli tässä paljon hyvääkin, minusta tämä näyttää koriltaan hyvältä ja pohjakin oli aika ok ja näin, mutta ikäviä juttuja, varsinkin tämä öljyhomma ja
muu. Ehkä toi jäähdytysnestekin vähän näytti huonolta, niin. Mitäpä tuumaatte?